Olen tosiaan Sanna-Kaisa Koskinen ja tässä osuudessa nyt kollegani Auvo Mäkisen kanssa kerromme siitä kehittämistyöstä, jota olemme tämän lasketut hankkeen aikana tehnyt oppaan ja verkkokoulutuksen tiimoilta. Ensin mä kerron hiukan näistä meidän sisällöllisistä tuloksista ja sitten sen jälkeen Auvo vielä demoa näyttää tätä meidän verkkokoulutuksen luonnosversiota. Tämä luo luottamusta, suojele lasta oppaaseen ja verkkokoulutukseen, niin ollaan koottu tämän meidän työn aikana monitoimiaista lasten suojelemisen yhteistyötä, ohjaavia periaatteita sekä myöskin sitten tätä tiedonvaihtoa ja yhteistyötä ohjaavaa lainsäädäntöä. Kohderyhmänä meillä on ollut kaikki lastensuojelun ilmoitusvelvolliset sekä lastensuojelun ammattilaiset. Ja me olemme tehneet tätä työtä koko tämän hankkeen ajan laajassa poikkihallinnollisessa yhteistyössä, erityisesti eri alojen kentän toimijoiden kanssa ja sen lisäksi monien sidosryhmien ja yhteistyökumppanien kanssa. Ja ilman sitä työtä tosiaan emme olisi nyt tänään tässä vaiheessa. Aineistona hankkeessa on ollut näiden erilaisten työpajojen ja muiden vastaavien yhteistyön tulokset ja tuotokset, ja sen lisäksi olemme tietenkin hyödyntäneet jo sitä olemassa olevaa tutkimustietoa ja kokemustietoa, käytännön kehittämistyön tietoa sieltä kentältä, ja sitten vielä lisäksi tätä olemassa olevaa lainsäädäntöä. On hyvin luontevaa jatkaa tästä Johannan tutkimustuloksista ja hänen kommenttipuheenvuoron pitäjän kysymyksistä ja esiin nostamista asioista. Ja meidän työn aikana on ihan samoja yhteistyön haasteita ja yhteistyön ongelmia noussut esille kuin Johannankin aineistossa. Ja toki olemme myöskin näitä Johannan tuloksia tässä meidän työssä sitten hyödyntäneet. Mutta mitä pitäisi tehdä paremmin, mitä pitäisi kehittää? Se pääviesti kentän toimijoilta on ollut erityisesti se, mitä tässä äskenkin kuulimme, eli tarvitaan toimintakulttuurin muutosta, enemmän sitä yhteistä työtä, jotta tämä lastensuojelemisen yhteistyö, monitoimijoiden yhteistyö sujuisi yhä paremmin ja yhä paremmin, erityisesti lapsen edun mukaisesti tietenkin. Tarvitaan yhä enemmän yhteistä näkemystä siitä, että vastuu lasten suojelemisesta on kaikilla toimijoilla. Vastuu ei ole kenelläkään toimijalla yksin. On se sitten neuvolan työntekijä, varhaiskasvatuksen, koulun, opiskeluhuollon, sosiaalitoimen, erikoissairaanhoidon, poliisin, kolmannen sektorin toimija, aikuispalvelujen toimija, niin kaikki te olemme yhdessä vastuussa siitä, että lapsi saa juuri hänen tarvitsemansa avun. Tärkeintä yhteistyössä on tietenkin tämä kokonaiskuvan muodostuminen lapsen tilanteesta ja sitä kautta sen juuri oikean avun ja tuen saaminen. Kentältä on tullut tämän työn aikana vahva viesti siitä, että erityisesti juuri tähän lastensuojelun rajapinnoilla, lastensuojeluilmoituksen ympärillä tapahtuvaan yhteistyöhön, niin siihen tarvitaan tietoa, lisää tietoa ja välineitä. Toki myös muusta yhteistyöstä. Yhteinen vastuu lastensuojelemisesta tarkoittaa tietenkin myös sitä, että johtamisen ja rakenteiden ja koordinaatiovastuiden on oltava kunnossa, jotta yhteistyö toimii. Ja toimiva, sujuva yhteistyö hyödyttää ennen kaikkea lasta ja lapsen perhettä, mutta lisäksi esimerkiksi tietenkin kuntia tuoden kustannussäästöjä, kun voimavarat voidaan kohdentaa oikein ja tämä päällekkäinen työ toivottavasti entisestään tulevaisuudessa myöskin sitten vielä vähenee. Lähtökohtana tässä yhteistyössä tulee tietenkin olla ne lapsen tilanne ja lapsen yksilölliset tarpeet, niin kuin äskenkin jo totesin. Lapsen ja huoltajan tulee olla koko prosessin ajan yhteistyön osallisina ja
aktiivisena ja aidosti siinä yhteistyössä mukana. Me käytämme tässä tosiaan tätä sanaa monitoimijainen yhteistyö kuvaamaan sitä, että mukana on ammattilaisten, työntekijöiden, eri viranomaisten lisäksi tärkeimpänä se lapsi, huoltaja, perhe, lapsen mahdolliset läheisverkostojen tärkeät ihmiset ja sitten ne muut toimijat, vaikkapa harrastusvalmentajat, joilla on sitä, jotka voivat olla tukemassa lasta ja perhettä siinä yhteisessä tilanteessa. Ja lapsilla tarkoitetaan kaikkia alle 18-vuotiaita. Sen vuoksi en erikseen puhu lapsista ja nuorista. Tähän diaan olen koonnut oikeastaan meidän pääviestit tästä kehittämistyöstä. Tämän työn aikana oli mielenkiintoista ja oikeastaan myöskin hyvä huomata se, että riippumatta siitä, oliko paikalla, tapasimmeko, työskentelimmekö terveydenhuollon, varhaiskasvatuksen, koulun tai eri alojen edustajien kanssa, niin samat kysymykset ja samat yhteistyön haasteet nousi esille. Ja samoja asioita, kun puhuttiin siitä, että mitä tulisi kehittää, mitä tulisi tehdä paremmin, jotta yhteistyö sujuisi yhä sujuvammin. Nämä tässä olevat teemat ollaan myöskin nostettu tämän meidän oppaan ja verkkokoulutuksen sisällöllisiksi pääteemoiksi. Mutta siis mitä tulisi tehdä paremmin, mitä tulisi kehittää? Näitä asioita on jo tässä jo aamupäivän aikana ja etenkin äskeisessä puheenvuorossa sekä myöskin ministerin puheenvuorossa tullut esille. Eri toimijoiden tulee ymmärtää, että luottamus ja luottamuksen rakentuminen, sen luominen, on avoimen ja toimivan yhteistyön perusta. Tästä luottamuksesta ja kohtaamisesta puhun hetken kuluttua vielä vähän lisää. Lapsen ja huoltajan tulee ja mun perheen tulee olla yhteistyön keskiössä, kuten äskenkin jo totesin. Kun huoli lapsesta herää, huolet on otettava puheeksi varhaisessa vaiheessa ja kunnioittavasti. Oleellista on nimenomaan se, miten huoli otetaan puheeksi. Sen lisäksi on toimittava heti, kun huoli herää. Sillä mitä aiemmin tilanteeseen tartutaan, niin sitä enemmän usein on toimintamahdollisuuksia. Ja kuten Johannakin jo totesi omasta tutkimuksestaan, niin lapsen mahdollista kaltoinkohtelua, sitä on tunnistettava entistä paremmin. Se meidänkin työn aikana eri toimijat toivat vahvasti esille sen, että tähän tunnistamiseen tarvitaan työntekijöille lisää koulutusta ja lisää tietoa. Työntekijöillä on oltava riittävästi rohkeutta ja uskallusta toimia, kun se huoli herää. Työntekijöiden on myös tiedettävä, että heillä on velvollisuus toimia, kun huoli herää. Asia ei voi jättää siihen ja lapsen ei voi antaa odottaa. Lisäksi on tiedettävä, miten tulee toimia. On tunnettava ja tiedettävä, miten tulee tehdä esimerkiksi tarvittavat ilmoitukset lastensuojeluun, sosiaalihuoltoon tai poliisille. Ja on tiedettävä, keneen voi olla yhteydessä, keneen tulee olla yhteydessä tai keneltä voi esimerkiksi kysyä neuvoa ja konsultoida, jos ei itse tiedä, miten toimia. Ja toimintamallien ja toimintakäytäntöjen, yhteistyökäytäntöjen tulee olla yhteisesti sovittuja ja yhteisesti kaikkien tiedossa, kuten tässä aiemminkin tuotiin esille, ja erityisesti tämä lastensuojelun ja alkuvaiheen yhteistyössä entistä vahvemmin ilmoittajatahon tulee olla yhteistyössä mukana. Ja myöskin jatkon osalta on sovittava yhä paremmin siitä eri toimijoiden vastuista lapsen auttamiseksi. Yhteistyön sujumisen kannalta on myös merkittävää se, että eri toimijat tuntevat riittävästi toistensa työtä.
Tämäkin on tänään jo mainittu muutamaan kertaan. Sen lisäksi toimijoiden on tunnettava tiedonvaihtoa, omaa työtään koskevat tiedonvaihtoon liittyvät lait ja säädökset, oikeudet ja velvollisuudet. Tämä lainsäädäntö antaa nämä puitteet ja kehyksen yhteistyölle. On muistettava, että moni tiedonvaihdon esteistä ja haasteista poistuu, kun lapsi ja huoltaja ovat mukana heidän asioitaan käsiteltäessä. Poikkeuksena tästä tietenkin ne tilanteet, joissa lapsen turvallisuus näin toimien vaarantuu. Tämä lainsäädännön yhteen kokoamisen viesti on tullut jo esille aiemmissa selvityksissä ja myöskin tämän meidän työn aikana kentän toimijoilta hyvin vahvasti, että toivotaan, että tätä lainsäädäntöä olisi koottu yhteen, jotta se olisi helpommin sieltä löydettävissä ja eri toimijoiden omaksuttavissa. Lupasin äsken palata vielä tähän luottamukseen. Tämä sana luottamus on tässä meidän työmme aikana hyvin vahvasti tullut meidän asiantuntijoiden ja yhteistyökumppaneiden ja kentän suusta. Sen vuoksi se päätyi myöskin näihin meidän tuotteiden nimiin. Luottamus, se on yhteistyön perusta ja sen rakentuminen luo pohjan jatkoyhteistyölle ja sen yhteistyön jatkumiselle lapsen ja perheen kanssa. Jotta luottamuksellinen suhde lapseen voi rakentua, voi syntyä, uusien yhteistyösuhteiden nämä ensimmäiset hetket ja ensimmäiset kohtaamiset on hyvin merkittäviä. Tapasin hiljattain erään nuoren kokemusasiantuntijan, joka oli perehtynyt tähän meidän aineistoon ja oli löytänyt myös sieltä tämän sanan luottamus ja korosti sen merkitystä. Ja hän totesi minusta hyvin viisaasti niin, että ensin on luotava ja ensin on saatava se luottamus työntekijään. Vasta sen jälkeen voi alkaa auttaa. Tässä tärkeä viesti on myöskin se, että olivatpa ne lapsen ja kokemukset minkälaisia tahansa tai se lapsen elämäntilanne minkälainen tahansa, niin he haluavat tulla kohdatuksi omina itsenään ja ihan tavallisina ihmisinä, tavallisina lapsina, omine iloineen ja suruineen. Aikuisen tehtävä on tuoda lapsen ääni kuulluksi ja aikuisen tehtävänä on olla myöskin luottamuksen arvoinen. Ja jo yksikin luottamuksen arvoinen aikuinen voi saada lapsen elämässä paljon hyvää aikaan. Tämä avoin ja toimiva yhteistyö edellyttää kunnioittavaa kohtaamista ja arvostavaa kohtaamista. Lapsen ja huoltajan aito kuuleminen ja aito osallisuus tulee aina varmistaa se yhteistyön aikana. Erityisen tärkeää on ottaa ne vahvuudet ja voimavarat esille ja tämä on vielä merkityksellisempää niille lapsille ja perheille, jotka elää vaikeissa elämäntilanteissa. Näiden erilaisten erinäisten kohtaamisten olisi luotava toivoa ja uskoa tulevaan siihen, että apua on mahdollista saada ja vaikeistakin tilanteista on mahdollisuus selviytyä. Täällä näette myöskin oikeassa yläkulmassa tämän 0 euron hintalapun ja tämä ehkä viittaa siihen, että iltapäivällä myöhemmin kuullaan vielä näistä palvelujen kustannuksista ja me ajattelemme niin, että juurikin tämä luottamus ja tämä arvostava kohtaaminen ja se ei maksa meille yhtään mitään ja sitä me erityisesti näissä meidän palveluissa tarvitaan. Kun tuntee toisen työtä, tarvitaan myöskin sitä luottamusta. Eri toimijoiden on luotettava toisiinsa ja toistensa asiantuntemukseen. Ja toimijoilla on oltava se aito halu siihen yhteistyöhön, niin kuin äskeinen puhuja toi esille.
Tärkeää olisi myös miettiä sitä, että miten minä voin toimia toisin. On aina helpompaa miettiä, miten tuo toinen tai miten nuo toiset, mutta se, että haastetaan pohtimaan myöskin sitä, että mitä minä itse voin tehdä yhteistyössä toisin. Luottamusta eri toimijoiden ja työntekijöiden välillä edistää tietot siitä, että päädyttäisiin vaikkapa sen saman pöydän ääreen miettimään sitä, että miten me eri tahot toimivat ja mikä on eri tahojen se perustehtävä ja millaisissa tilanteissa esimerkiksi lapsi ja perhe siinä työssä juuri kohdataan. Ja kun voi luottaa toisiin toimijoihin ja heidän asiantuntemukseensa, niin silloin voi myöskin työntekijänä tarjota entistä paremmin sen oman asiantuntijuutensa mukaista apua tähän lapsen tilanteeseen. Ja muut yhteistyötahot osaavat myös paremmin pyytää sitä juuri sitä sinun asiantuntija-apuasi. Mutta nyt sen verran tässä jo naapurissa yskitään ja köhitään, että on oma vuoroni tältä osin lopettaa. Ja nyt annan puheenvuoron Auvolle, joka esittelee tätä demovaiheessa olevaa verkkokoulutustamme, ja lopuksi sitten kuulette vielä, miten tämä meidän työmme jatkuu tästä eteenpäin. Kiitos. Joo, tämä on tämä Sanna-Kaisan esittämä dia mun mielestä siitä hyvä, että siitä näkee, että koulutus voi olla hauskaa. Ja silloin kun koulutus on hauskaa, niin oppiminen tapahtuu aivan itseksi ja huomaamatta, ja se meillä nyt on tässä takimmaisena tarkoituksena. Mites, onko teillä mitään vastaa sitä, että lavastamme pienen koulutustilaisuuden? Itse asiassa tämä oli pikkusen retorinen kysymys, mä olisin vetänyt sen kuitenkin. Kokeillaan, saadaanko tämä tekniikka toimimaan täältä. Tämä kanssa liittyy koulutustilaisuuksiin, tämä säätäminen. Tämä on maailman ensi ilta. Luo luottamusta -video nyt myös ensimmäistä kertaa Suomessa ja THL:ssä. Sitä meidän vietiin. Ei se enää nyt vanhempana ole sitä, mitä se oli joskus silleen nuorempana, että mä luotan suhun, jos sä et kerro mun salaisuuksia, yms. No henkilökohtaisesti luottamus tarkoittaa tällaista jokapäiväiseen toisten ihmisten kanssa käymiseen perustaa. No luottamus on mulle hyvin tärkeä asia, koska se luottamus on sellainen, siis se on arvo oikeastaan mulle. Että se ei ole pelkästään tunne, vaan arvo siitä, että uskon muiden toimiva oikein ja sitten olen myös itse oikeudenmukainen ja toimin oikealla tavalla. Oikeastaan luottamusta voi kuvata niin kuin semmoisena prosessina, mikä lähtee käynnistymään siitä ensin kontaktista, sitä ensivaikutelmasta, minkä minä hänelle annan tälle opiskelijalle. No, luottamus on ensisijaisen tärkeä niin työyhteisön kannalta, se, että minä voin luottaa minun työtovereihin, mutta myös se, että minä voin luottaa minun asiakkaisiin ja erityisesti niin, että asiakkaat voivat luottaa minuun. Sitten jos tullaan sen kohti sitä asiakasta sitten, niin etenkin siinä henkilökohtaisessa tapaamissa nuoren tai hänen huoltajiensa kanssa, niin kyllä heidän pitää pystyä luottamaan minuun. Ja minä itse haluaisin luottaa heihin. Ajatellaan, että kuitenkin meidän perustehtävä on tavallaan luoda se luottamus näihin lapsiin. Joka ikiseen henkilökohtaisesti sellainen, että he voivat luottaa meihin ja ne voi puhua meille niitäkin vaikeita asioita. Ja että jos me tavallaan saadaan luotua sitä suhdetta niihin lapsiin, niin ne ei tule kertomaan niitä. Että kyllä ne lapset aistii tosi helposti sen, että ollaanko me heidän luottamuksen arvossa. Ja myös vanhempiin, että vanhempien pitää luoda meidän tosi hyvä luottamuksellinen suhde, että kuitenkin jättää rakkaimpansa tänne meidän hoitoon, että ne voi luottaa, että me varmasti niin kuin tehdään kaikkemme, että niillä on hyvä olla täällä. Ja ne viihtyy täällä ja heitä kuunnellaan. No, joku on joskus sanonut, että luottamus on eläväistä. Se on monesti kehittyy samalla tavalla kuin ihmissuhteet. Se on herkkää, se on särkyvää ja joskus jopa vaikeasti korjattavissa. Eli se on minun omassa työssäni yksi pääpilari. Joo, tämä varmaan herättää kysymyksiä tämä aihe, ja nyt
teillä on mahdollisuus aivan luvan kanssa keskustella vierustoverin kanssa. Eli teillä on 1,5 minuuttia aikaa miettiä, että mitä luottamus merkitsee teidän työssänne. Tuleeko hyviä ajatuksia? Kiitoksia. Tämä oli pikkusen nopeutettu 2-minuuttinen tällä kertaa. Vaikuttaa siltä, että keskustelua syntyy. Eli tämä kertoo tämän meidän verkkokoulutuksemme monikäyttöisyydestä. Esimerkiksi tätä videotahan pystytään käyttämään monenlaisissa eri tilanteissa. Se toimii tällä tavalla luentotilaisuuden, koulutustilaisuuden avauksena, ja kuten huomasitte, niin keskustelu lähtee äärimmäisen helposti liikenteeseen, ja tämän jälkeen kouluttajalla ei ole helppoa. Eli porukka on tutustunut toisiinsa, he tietää, mistä on kysymys, ja sen jälkeen käydään vuoropuhelua siitä eteenpäin. Tämä toimii myöskin yksin kouluttautumisessa. Tämä herättää kysymyksiä, joihin peilataan sitten verkkokoulutuksessa. Tämä toimii parikoulutuksessa. Eli mielestämme tässä on yksi verkkokoulutuksen ominaisuus. Ja näiden videoiden tarkoituksena ei suinkaan, niin kuin ei verkkokoulutuksen tarkoituskaan, ole antaa valmiita vastauksia, vaan tämä pohdiskelu on äärimmäisen tärkeää. Nämä asiat, mitä meillä käsitellään, ei näihin kaikkiin ole yksinkertaisia vastauksia, ei näihin ole yhtä vastausta olemassa. Eli tämä pohdiskelu, omakohtainen pohdiskelu on äärimmäisen tärkeää. Mutta katsotaanpa, miltä tämä verkkokoulutus nyt näyttää sitten laajemmin. Tässä on tämä etusivu, ja tämä koulutus on tarkoitettu kaikille. Tämä ei edellytä kirjautumista. Me haluamme, että tällä koulutuksella on mahdollisimman suuri joukko, joka tutustuu tähän asiaan. Mutta mikäli haluaa, esimerkiksi työnantaja haluaa, että tästä otetaan todistus, niin se on sitten mahdollista kirjautumisen kautta. Tässä on, Sanna-Kaisa kertoi laajasti näistä eri osioista. Ne osiot ovat täällä, kaikkien alta löytyy tietoa. Verkkokoulutus toimii tiivissä yhteistyössä oppaan kanssa. Tässä visuaalisessa näkemyksessä on erotettu värillä. Tarkoitus on, että kukaan ei vahingossa eksy sinne oppaan alueelle ja ajattele, että nyt ollaan verkkokoulutuksessa, vaan nähdään, että poistutaan hieman erilaiselle alueelle. Koulutuksen kesto, arvioitu kesto on semmoinen 2-3 tuntia. Sitä on vaikea tietysti arvioida. Se riippuu hyvin paljon siitä, että minkä verran sitä tietoa haetaan sieltä oppaasta ja muista lähteistä, että aktiivinen oppija, niin hänellähän varmaan menee paljon enempi sitten aikaa tässä. Verkkokoulutuksen tavoitteena on saavuttaa suuria massoja.
eri ammattiryhmiä. Meidän kohderyhmähän on aivan valtava. Työntekijöitä löytyy laidasta laitaan. Ja jokaisella työpaikalla on ne omat aikataulunsa, omat ongelmansa, ja verkkokoulutus on siinä mielessä helppo, että se voidaan sovittaa töiden lomaan aika näppärästi. Eli se voidaan aloittaa milloin vaan, keskeyttää milloin vaan ja palata samaan kohtaan. Hypätään nopeasti tuonne varsinaiseen kouluttautumisosioon. Tuon videon te näitte. Sitten täällä on työskentelyosio, missä tätä asiaa käydään hyvin laajasti eri kanteilta läpi. Sisältää hyvin paljon pohdiskelua, mutta siellä on myöskin syventävää tietoa. Tieto-osiossa on sitten täydentävää tietoa. Siellä on erilaisia artikkeleita ja linkityksiä eteenpäin. Ja olen kuulemma ylittänyt aikani, näytän täältä pienen vilautuksen sitten oppimispaketin sisällöstä. Eli täällä on 1-3 oppimispakettia jokaisessa osiossa. Ja täältä avautui ensimmäinen, ja mä nyt nopeasti vaan klikkailen. Näette lähinnä tätä visuaalista ulkoasua, miltä tämä näyttää. Haasteena meillä on esimerkiksi se, että oppijoita on erilaisia, erilaisista organisaatioista. Heillä on erilainen konekanta, on erilaisia esteettömyysvaatimuksia ja niin edelleen. Eli tässä hyvin, tämä oli ehkä maailman nopein demotilaisuus, mutta tällainen tänään. Kiitos, Auvo. Se oli nopea, mutta minun mielestä tehokas, että ihan hienosti meni. Ja nyt sitten sosiaalineuvos Marjo Lavikainen sosiaali- ja terveysministeriöstä tulee kertomaan, että miten tätä kokonaisuutta, jonka Sanna-Kaisa ja Auvo esitteli, niin tullaan sitten hyödyntämään jatkossa esimerkiksi osana tätä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaa. Ole hyvä. Haluatko se? Onko kiinteä mikrofoni missä?